Noin. Meillä on tää Nosework Tarakankaan nyt siinä vaiheessa, että hän tietää, että tätä eukalyptusta pitää etsiä. Se me siellä Kemiössä silloin harjoiteltiin. Mä laitan sitä tuohon. Noin, siellä on semmonen huonekalutassu. Toi purkki kiinni. Pois. Siellä jääkaapissa on enemmän koiran namea kuin ihmisten ruokaa. Ja sitten tää purtilo, jossa on magneetti ja toi huonekalutassu, jossa on se eukalyptustippa kiinni. Ja sitten mä mietin, että mihin mä piilotan tän, ettei toi koira vaan niinku pääsisi liian helpolla. Jos se laittaisi vähän ylemmäs vaikkast täällä. Tollanen mesta. Joo, ehkä se näkee sen tosta. Se ei ole tarpeeksi hyvä, mutta koitetaan. Jos Tarakka hienosti osaa odottaa tuollainen peitetyssä popissa, että se ei näy yhtään mihin piilotettu mitään. Noniin. Siellä. Pikku hamsteri häkissänsä. Haju. Haju. Hän on sitä mieltä, että sieltä löytyisi. Ei tuu vaan poispäin. No sinne se tietty meni se purkki äsken. Tarakka, haju. No niin. Hyvä. Yes. Missä oli? Missä oli? Missä oli? Yes.